Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä näytän, miten tehdään tämmöisiä söpöä ja suklaamousseleivoksia. Näissä on muun muassa maitosuklaakerros, valkosuklaakerros ja sitten täällä on sisällä vihreä kuulahillo. Kuorutteena näissä on suklaakanaasche ja ne on koristeltu vähän jouluiseen ja halloween tyyliin. Tätä vihreä kuulahilloa on ollut kaupoissa ainakin vuoden ja mä en ole testannut enkä edes maistanut tätä aiemmin, joten mä olin ihan innoissani kehittelemässä tästä heti reseptejä. Tässä on ensimmäinen ja lisää reseptejä on kyllä luvassa. Tää hillo oli tosi ihanaa ja tämmöistä silkkisen pehmeää. Tässä on raaka-aineet meidän suklaamoussekerroksia varten ja tämä pohja on tehty mun Whoopie-kakkupohjan ohjella. Tämä ohje löytyy mun aiemmalta Halloween-kakkuvideolta. Tuossa on raaka-aineet ja tarkemmat ohjeet löytyy siltä aiemmalta videolta, mä linkitän sen tuohon kuvauslaatikkoon. Tämä on tosiaan tämmöinen pellillä paistettava kakkupohja, ja tämän voi myös paistaa kahdessa osassa, eli kahdella pellillä, mutta yleensä mä paistan tämän taikinamäärän yhdellä pellillä, niin tulee vähän korkeampi kakkupohja. Tätä kakkua paistetaan 200 asteessa noin 12 minuuttia. Tässä tulee tosi ihanan ilmava ja kevyt pohja, tästä on helppo tehdä muotokakkuja. Tämä myös paistuu tosi tasaisesti, koska tämä on tehty pellillä. No sitten aletaan valmistaa näitä mousseja. Tätä maitosuklaakerrosta varten sulatetaan maitosuklaa ja kerma mikrossa puolella teholla 30 sekunnin pätkissä, kunnes seos on tasaista. Sitten annetaan tämän jäähtyä aivan jääkaappi kylmäksi, mielellään ihan yön yli. Tämän jälkeen tämän voi vaahdottaa kermavaahdon tapaan, niin tulee tasainen sileä suklaamousse. Sitten ne joukkoon lisätään tuore juustoa. Tämä mun kamera tärisee tässä kohta, vähän pahoittelut siitä. Mun kamera telineellä oli tosi huono päivä tätä kuvatessa. Mut eli sekoitetaan tämä tänne ja sitten ne joukkoon lisätään vielä Arlan cappuccino-rahkaa. Tämän voi jättää poiskin, mutta on niin ihanaa, että mä suosittelen käyttämään tätä. Ja mä suosittelen lisäämään tänne joukkoon yhden liivatelehden. Mä en käyttänyt liivatetta. Ja tämä mousse kyllä pysyi kasassa, mutta tämä jäi vähän pehmeäksi, joten kyllä mä suosittelen ehdottomasti käyttämään sitä liivatetta, niin pysyy varmasti leivokset koossa ja niistä tulee supernättejä. Sitten tämä valkosuklaamousse valmistetaan samalla tavalla, eli sulatetaan valkosuklaa ja kerma tasaiseksi. Annetaan jäähtyä, jääkaappi kylmäksi ja vatkataan sitten vaahdoksi. Tänne mä en lisännyt tuorejuustoa tai mitään joukkoon, mutta mä suosittelen lisäämään tännekin sen liivatelehden. Niin tulee varmasti jämäkkä mousse. Ja nämä leivokset pysyy hyvänä huoneen lämmössäkin. Liivatetta ei saa kuitenkaan lisätä liikaa, koska tällöin leivoksista tulee kumimaisia ja se liivate maistuu sieltä läpi. Se ei ole kivan makuinen. Sitten mulla on tämmöinen puolipallomuotti ja mä laitoin suklaamoussen pursutin pussiin tai pienen pakastepussiin. Leikkasin kulman auki ja mä pursotan tämän avulla tämän moussen tänne vuokaan, mutta totta kai sen voi myös nostaa lusikalla. Pieni määrä tänne pohjalle ja sit mä tasoitin tuon tipauttamalla tätä vuokaa pöytää vasten pari kertaa. Tulee tommonen nätti pieni moussekerros. Ja sit nostetaan tämä vuoka pakkaseen 15 minuutin ajaksi, jotta tämä ensimmäinen kerros saa vähän jähmettyä. Mikäli tämä sisältää liivatetta, niin tämä mousse jähmettyy aika nopeaakin. Ilman liivatetta tämä jää vähän pehmeäksi, mutta toimii silti. Näin on muotti valmiina pakkaseen. Näitä muotteja löytää leivontatarvikeliikkeestä. Sitten tähän päälle tulee kerros tätä vihreä kuulahilloa. Mä en aiemmin tätä tosiaan ollut testannut, niin mä ajattelin, että pitääköhän tätä vähän lämmittää mikrossa, mutta ei tarvi. Tämä oli ihanan silkkisen pehmeä ja tämä tuoksui tosi hyvälle. Nostetaan tätä ohut kerros tähän jähmettyneen suklaamoussen päälle. Tuon moussen ei tarvi olla ihan täysin jähmettynyt. Riittää, että se pitää vähän muotonsa, ettei tämä hillo sotkenut tuonne moussen joukkoon. Sitten nostetaan muotti taas pakkaseen pari minuutin ajaksi, jotta tuo hillokin saa pikkasen jähmettyä. Ja tosiaan tasoitetaan tuo pinta tälleen tipouttamalla muotti pöytää vasten. Sitten täällä on mun valkosuklaamousse. Pursotetaan sitäkin tähän päälle, mutta jätetään tilaa sitten meidän kakkupohjalle. Ja jos ei halua tehdä kakkupohjaa tähän päälle, niin tähän voi sitten painella vaikka keksivoipohjan. Samallaan kuin juustokakuissa. Tämäkin valkosuklaamousse pinta tasoitetaan vielä ja sitten nostetaan tämä muotti pakkaseen.
näitä leivoksia kannattaa pakastaa ihan yön yli, jotta ne on sitten helppo kumota tuolta muotista. Viimeiseksi tähän päälle nostetaan pala kakkupohjaa ja sitä voi vähän kostuttaakin. Ja mä laitan nämä vielä pakkaseen. Mä kuorutan nämä just ennen tarjoilua, niin tuo leivos kyllä kerkeää sulaa siinä odotellessa. Mä en ole nähnyt tämmöisiä vihreä kuula hillaleivoksia aiemmin. Mulla tuli kaikenlaisia leivontaideoita mieleen tuosta hillosta, mutta mä halusin tehdä jotain vähän söpömpää ja erilaisempaa. Tämmöisiä muotteja löytyy kyllä kaupoista. Ja jos ei löydä just tämmöistä puolipallomuottia, niin sit voi käyttää vaikka muffinssivuokia. Tai toki tästä voi tehdä yhden isomman juustokakun. Täällä mulla on sit suklaa ganachea. Siellä on tummaa suklaata ja kermaa. Mä suosittelen käyttää nimenomaan tummaa suklaata, jottei näistä tule liian makeita. Täältä otetaan leivos pois, ja kuten näkyy, tuo suklaamousse jäi aika pehmeäksi, mutta se pitää kuitenkin muotonsa. Nostetaan tämä leivos lasin päälle ja kuorutetaan tällä suklaakanaschella. Tämähän valmistetaan niin, että sulatetaan suklaa ja kerma tasaiseksi seokseksi. Sitten annetaan hetki jäähtyä ja nostetaan leivoksen päälle. Helppo ja nopea kuorutus. Ja tämä leivos maistuu mun mielestä paremmalta ilman liivatetta, mutta kyllä sitä liivatetta kannattaa käyttää, koska tämä pitää muotonsa paremmin leikatessa. Ja tuo pintakin pysyisi tosi sileänä ja nättinä. Mut onnistui nämä näinkin, näissä tuli tosi kivoja ja herkullisia. Sitten kun tämä leivos on kuorutettu, niin sisitään noita reunoja hieman ja nostetaan tarjoilualustalle. Ja näitä kannattaa säilyttää jääkaapissa tarjoiluhetkeen saakka. Tämä moussekerros suli tosi nopeasti, mutta mä kyllä tarjoilin nämä aika pian kumoamisen jälkeen, koska näissä ei ollut sitä liivatetta. Liivate pitää nämä nättinä jääkaapissakin, mutta ilman liivatetta nämä tahtoo vähän pehmetä, mutta kyllä ne kuitenkin muotonsa piti ihan hyvin. Tässä mulla on leivoksen siirtoprojekti menossa. Siitä tuli tosi nätti, ja mä koristelin nämä sekä jouluiseen tyyliin että Halloween tyyliin, koska mä tein nämä ennen Halloweenia, niin mä halusin kokeilla vähän erilaisia koristelutyylejä. Mä käytin koristeluun muun muassa erilaisia karkkeja ja nomparelleja. Tässä on noita vihreä kuulakarkkeja ja tämmöistä mansikkanauhaa. Mä askartelin näistä tuommoisen joulukoristeen. Sitten mulla oli jotain valmis koristeita, Halloween teemaisia. Ja nomparelleillä saa myös nätin koristelun aikaan. Ei kannata laittaa liikaa koristeita, vaan yksinkertainen on yleensä paras. Ja tässä on meidän leivokset valmiit. Niistä tuli ihan söpöjä. Mä en tiedä, näkyykö tässä videolla oikein, miten suloisia nuo onkaan. Ja tässä, kun leivosta leikkaa, niin se pitää hyvin muotonsa. Se on tosi herkullinen, näistä tuli aivan ihanan makuisia. Mä pelkäsin, että näistä tulee vähän liian makeita. Mutta kun nämä jähmetti jääkaapissa, niin tuli tosi ihana. Kaikki maut sopi superhyvin yhteen ja tuo vihreä kuulahillo oli aivan ihana. Se ei ollut ollenkaan liian makea, vaan tosi ihanan semmoinen päärynämäinen. Suosittelen ehdottomasti testaamaan näitä, ja jos ei ole mitään leivosmuotteja, niin sitten näistä voi tehdä ihan juustokakun. Mä laitan tarvittavat raaka-aineet siihen vielä mun blogin puolelle. Mutta näin, toivottavasti tykkäsit tästä pienestä ohjevideosta. Kannattaa pysyä kanavalla, sillä mulla on tarkoitus julkaista vielä paljon jouluisia reseptejä tämän vuoden puolella. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään täällä minun YouTube-kanavalla. Nähdään pian taas. Moi moi!